se, että en mä halua pelaamisen vanhaa peikun, se on pikseleitä! No niin, ja nyt ollaan asennettu tämmönen huohotussuoja tohon meikäläisen mikrofonin eteen, ja on aika viimeisen videon, missä me paljastetaan se yksi ainoa seikkailupeli meidän molempien niin kuin vinkkelistä, että jos pitäisi henkilölle, joka ei ole pelannut seikkailupelejä, jos pelaa vaan yhtä, niin mikä se olisi? Mikä se on parasta asiaa? Eli tämän miehen mielestä ja Miika 2K-kanavan mielestä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin elohdetaan nyt sinne 80-luvulle. Ah, good old. Good old daysin 80-luvulle. Millainen se maailma oli, kun seikkailupelit tuli kuvioihin? Maailma oli viaton ja viihde, mitä peleissä tuli, niin se oli hyvin niin kuin simppeliä. Kyllä. Viihde oli simppeliä ja ennen kaikkea niin kuin tietokoneet niin kuin viihden muotona, niin kuin pelaaminen. Se on interaktiivinen viihde. Niin kuin, että jo silloin 80-luvulla niin kuin oli näitä kinoja siitä, että onko pelaaminen taidetta, voiko pelaaminen edes olla taidetta, ja silloinhan nyt aika selkeä konsensus oli, että ei voi mitenkään olla. Mutta niin, mikä on tilanne nykyään? Niin, no nykyäänhän on taas sitten se, että pelaaminen on täysin niin kuin harrastusmuoto, on täysin hyväksytty ja vielä iso harrastusmuoto tällä hetkellä. Kyllä, että se on isompi kuin elokuvat. No en mä nyt tohon lähtisi. Ei, mutta jos lähdetään euroissa laskemaan dollareissa, niin se on iso. Tai pelaajamääristä tai katsojamääristä. No, no siinä kohtaa ehkä mä vaan itse niin elokuva niin painotti ne ihminen itse. Että niin kuin tässä nyt lähtee vanhaa kun on kaunokuva paidassakin, mutta että noin. Niin, siinä on tosissaan omassa paidassani on tämmöinen vähän erilainen viihdemuoto. Mutta se on ihan vähintäänkin yhtä hyvä viihdemaailma. Joo, ja siis jos nyt niin kuin voitko ojentaa sieltä takaa sinne pelin laatikoita siitä, Space Questit ja kumppanit. Niin, et me lähdetään niin kuin siitä, että tämmönen Space Quest saaga, että niin kuin kaverukset rupeaa koodaamaan tämmösiä niin kuin digitaalisia versioita Monty Pythonista avaruudessa, niin ne on aika, niin kuin Simo sanoi, että aika semmoista niin viatonta viihdettä ja semmoista niin kuin et ei semmosia pelejä, jos niitä on, niin ne ei ole kyllä missään niin kuin kärkikahinoissa, missään tapauksessa enää. Joo, ei. Että kun miettii kumminkin nykyään, että nykyään niin kuin se, mikä niin kuin on suostumpia pelejä, on nämä online-pelit. Mitä en mä tiedä, mitä online-pelejä mistä nykyään pelaa, mutta online-pelejä, mitä mä tiedän, suositus on Vovi, CS-t, sitten mikä tämä nykyään lapsien peli on, mitä Fortnite. Pelaa, niin Fortnite. Näitä pelataan. Ja kumppanit. Joo, itse pelaan nykyään peleistä korkeintaan Skyrimia ja näitä uusimpia Tomb Raidereita. Skyrim onkin todella uusi peli. No mulle uusi peli. Haisa ja ihan oikein. Alle 10 vuotta vanha peli. Uusi peli. Pelaa. Viime viikolla pelasin viimeksi. Kyllä, ja kai sitä jengi pelaa muutenkin. Mutta siis niinku siis silloin 80-luvulla, 90-luvulla niin oikeasti jokainen peli, joka julkaistiin vaikka Sierraltakin, niin oli ne pelinä hyviä tai huonoja, niin ne tavallaan jokainen peli työnsi pikkusen eteenpäin sitä koko taidemuotoa. Ehkä tänäkin päivänä, mutta enemmän, musta tuntuu, että se on enemmän niin kuin teknistä. On se enemmän, että mitä tosi innovatiivisia juttuja niin kuin nykyään harvemmin tulee, että kun edessäkin on niin kuin nykyään tullut se, että niin kuin on löydetty se tietty niin kuin rytmi ja tietty tapa, millä pelejä pelataan, niin siis ne kaikki innovatiiviset asiat, niin kuin se on johtanut siihen nykypisteeseen. Kenties, joo. Mutta seikkailupeleissä, vanha seikkailupeleissä oli just niinku nimenomaan sekin ideana, että aina kun tuli joku uusi peli, kun se uusi peli tuli, niin sitä pelattiin. Niin se oli se, ainakin meidän niinku nörteille. No se justiin, että kun se pelitarjonta oli sen verran niinku kuitenkin vähäisempää. Että okei, että elokuvissa oli tää oma semmonen niinku Hollywood, mutta ylipäänsä viihteessähän oli se, että nykyään kun tulee uusi juttu, on se elokuva, tai musiikki, tai peli, tai mikä hyvänsä, niin se on kova juttu ehkä sen viikon. Tai siis maksimissaan kuukauden. Tai kuukauden. Ja sen jälkeen se katoo täysin eetteriin. Aivan täysin. Että semmosia niin kuin Madonnoita, Michael Jacksoneita, Indiana Joneseja,
Tähtien sotia. Tuleeko semmosia enää? No siis ainoastaan oikeastaan, mitä on tuossa, on just niinku Avengers. Niin. Ja Star Wars nyt pysyy, mutta niin, parasta asiaa kanavalta voi kuunnella minun arvosyminen Raisuta Skywalkerista. Näkö jopa siinä arvosussa ehkä aina sille elokuvalle vähän liikaakin plussaa, mutta tota. Mut joo. Joo, siis tämän niin kun viihteen, tämä viattomuus, minkä totesit aikaisemmin, niin kyllähän se sen aika on ohitte. Ja tota, seikkailupelit teurasti Doom, ja nyt kun ollaan tultu tähän pisteeseen, että jos tätä kanavaa katsoo joku, jota on alkanut kiinnostaa seikkailupelit, joka ei ole elänyt tätä ajanjaksoa, tai joku, joka haluaa niin kuin päästä elämään uudestaan nämä fiilikset seikkailupeleistä, eikä tämä nykymeininki niin kuin oikein innosta, niin nyt on aika sitten parasta asiaa, että yksi ainoa seikkailupeli, on se Sierra, on se Lukas, on se Hukas, tai on se Hukas, tai ihan mikä hyvänsä, niin mikä se olisi? Mä oon tähän kohtaan valinnut semmoisen pelin, mikä olisi hirveän niin kuin lähtökohtaisesti helppo ihmisille lähestyä vanhoista seikkailupeleistä, mikä ei aiemmin pelannut seikkailupelejä. Mm-hmm. Ja sen pelin nimi on Indiana Jones and the Last Crusade. Last Crusade? Last Crusade, ihan vaan sen takia, koska lähestulkoon puoli maailmaa on nähnyt se elokuva. Kaikki tätä se juonen. Tämä elokuvaversio tästä pelistä seuraa tosi läheisessä elokuvaa. Sä pystyt pelaamaan tämän pelin lävitte, jos sä tunnet tämän elokuvan, niin se on hirveän hyvä lähtökohta näihin niin kuin seikkailupeleihin, että se on tuttu maailma, sä tiedät sen, ja sä saat sen point and click meiningin siihen päälle, ja siitä on helvetin hyvä lähteä näihin niin kuin muihin peleihin sen jälkeen. Et ihan vaan puhtaasti tästä syystä mä valitsin Indiana Jones and the Last Crusaden. Joo, siis Last Crusadesta sanon sen verran, että tota, se oli itsellekin yksi niitä ensimmäisiä seikkailupelejä, mitä mä ikinä pelasin. Ja Indiana Jones and the Last Crusaden peliä ruvettiin kehittämään ennen kuin se elokuva oli teatterissa. Eli ne pelin kehittäjät sai sen elokuvan käsikirjoituksen käsiinsä. Ja sen takia siinä pelissä on muutamia sellaisia kohtauksia, mitä elokuvassa ei ole. Siinä on sellainen hyvä puoli, että vaikka sä oot nähnyt sen elokuvan, niin jos sä apinoit ihan puhtaasti sitä elokuvaa niin kuin loppuratkaisua myöten, niin sä feilaat sen. Totta. Sun pitää oikeasti niin kuin seurata sen pelin aikana annettuja hyvin, hyvin hienovaraisia vinkkejä. Ja käyttää niitä kuuluisia omia hoksottimia. Kyllä, kyllä. Eli Indy 3, eli Last Crusade, on parasta asiakanavan valinta yhdeksi seikkailupeliksi, mitä pelata. Jos kannattaa. Kaikista. Okei, mutta nyt meikäläisen näkökulma tähän asiaan on, mä mietin oikeasti pitkään, että mikä se on se yksi. Ja vaikka mä nyt oon vähän tätä Sierraa tässä rummuttanut, mä oon sitä lyönyt, koska mulla on sellaista lukkarirakkautta niin kuin Sierran suhteen. Mutta meikäläisen, jos yksi seikkailupeli pitää valita, mitä pelata, niin se on Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Minkä minä valitsin tuossa Missis Karkkilaksi. Kyllä. Aivan. Kyllä. Eli Indiana Jones on tällä hetkellä niin kuin hyvin korkealla. Indiana näissä. Jones on siis Indiana Jones and the Fate of Atlantis siitä yksinkertaisesta syystä. Se sisältää kaiken, mitä hyvä seikkailu sisältää. Kaiken, mitä kaikki sisältää. Kaiken hyvä, mitä hyvä seikkailu sisältää. Kyllä. Se esittelee Indiana Jonesin niille, jotka ei tunne India. Sä pystyt pelaamaan sen pelin läpi kolmella eri tavalla. Se peli ehdottaa sulle sitä yhtä tapaa, millä sä oot pelannut sen ihan ensimmäisen niin kuin esittelyvaiheen. Ja sit kun sä oot vetänyt sen läpi, niin sä voit vetää sen vielä uudestaan kaksi kertaa läpi niin kuin suurimmalta osalta. Siinä on huumoria, siinä on vaihtuvia päähenkilöitä. Sä voit pelaa sillä Indy lisäksi Sofialla osittain. Ja se on se Indiana Jones, mitä me ei ikinä saatu. Niin kuin aiemmin sanottiin. Että. Niin kuin sanottu. Niin. Et jos et ole pelannut seikkailupelejä ja haluat pelata yhtä hyvää seikkailupeliä, niin valitse joku Indiana Jones 3 tai 4. Se on siinä se meidän. Se on niinku aika äärimmäinen valinta siinä. Se on kyllä.
kanssa. Että... Mut siis oikeesti niin kun, mitkä sulla kamppaili tästä ykkössijasta? Mitä muita pelejä? No siis aika pitkä enemmikkaa tuossa mun niin aiemminkin sanottuna oli, eli Monkey Island 2 kamppaili tosi niin pitkään. Ja sit just niin Fate of Atlantis. Kyllä. Elikkä siis Lucas Artsin pelit lähinnä. Siis mulle tosiaan Sierra on ollut semmonen niin kuin, se ei koskaan ollut mitään älyttömän tärkeä julkaisija. Joo. Mutta mä olen oppinut niistä niin paljon itse henkilökohtaisesti, että sen takia Sierra on mahtavaa niin suositella ja se on Sierra on mahtavaa niin talo ollut aikoinaan. Mutta Lucas Artsin pelit on mulle vaan ollut niin kuin mulle niin helvetin tärkeitä ja mua tänäkin päivänä vielä... Kuten palataan taas siihen aiempaan, että mun kone ei ollut tarpeeksi tehokas. Mä en koskaan pentuna päässyt pelaamaan esimerkiksi The Digiä, en Grim Fandangoa, Full Throttlea. Full Throttle. Mä oon pelannut kaikkia näitä pelejä myös myöhemmällä iällä. Remasteroituna versiona, paitsi Digiähän ei vissiin ole remasteroitu, mutta sitä olen pelannut vanhemmalla iällä perusversiona, mutta näitä remasteroituja versioita ja nuorille pelaajille voin kanssa suositella, että tosi monet näistä meidänkin suosittelemista peleistä on remasteroitu niin kuin nykysukupolvilla uusilla äännäyttelijöillä, uudella grafiikoilla ja niin kuin, no, sama pelimoottorihan siinä taustalla tietysti pyörii, mutta niin kuin, että näyttää enemmän nykyaikaisemmalta peliltä, niin sitä on periaatteessa poistunut se, että en mä halua pelata sieltä vanhaa peikkoa, siinä on pikseleitä! Että en mä halua pelata vanhaa peikkoa, siinä on pikseleitä! Mutta niin kuin, että siinä on niin kuin, että se on nuoremmalle sukupolvelle lähestyttävämpää kyllä materiaalia. Kyllä, ja siis niin kuin mä haluaisin sanoa, että jos pelaat yhtä pelisarjaa, niin Quest for Glory Sierralta, se on käytännössä siis niin kuin, musta tuntuu kyllä, että Quest for Glory 4 kaikkea bugeja ei ole vieläkään silitetty. En mä oon vieläkään pelannut sitä peliä kertaakaan, koska se näkyy kolmasessa ne liekit, niin kuin Notre Damen kellon soittajassa, nuo liekit. Joo, siis Sierras on se ongelma, että sä pääset kunnolla siihen ineen, niin sun tavallaan pitää pelata niitä ykkösosia, että sä opit tuntemaan Larry Lafferin, sä opit tuntemaan Roger Wilcon, sä opit tuntemaan Quest for Gloryn nimettömän päähenkilön tai Sonny Bonesin. Sun pitää pelata se koko helahoito niin kuin tavallaan läpi. Se palkitsee, mutta mä sanon, että se ei ole sen arvosta enää nykyään. Ei välttämättä joo. Se oli siihen aikaan täysin sen arvosta, silloin kun me oltiin pentillä. Kyllä. Silloin kun me niitä pelejä pelattiin, koska no, siis sen parempaa shittiä ei ollut tarjolla. Ei ollut. Ei yksinkertaisesti ollut. Toinen vaihtoehto, että jos haluaisit tai jotain niin ton tyylistä peliä, missä jotain fantasia tai muuta vastaavaa, niin pelasit jotain sellaan, mikä tää oli tää net, mikä tää oli, siis noita, vai niinku tekstiseikkailua pelais. Niinku se oli nethäkkiä, niin nethäkkiä nimenomaan, että joo, se oli se vaihtoehto siinä vaiheessa. Eikä se ollut kyllä mikään vaihtoehto ainakaan itselle. Mutta toisaalta se, kun mennään vielä vanhempaan puoleen kuin seikkailupeleihin, niin siis mähän jossain vaiheessa pelasin tosi paljon tekstiseikkailuja itse. Varsinkin näitä suomalaisia porno-tekstiseikkailuja tai koulukolmosta ja kaikkea tämmöistä. Se on kyllä onskut. Se oli kato näitä tämmöisiä niin teini-ikäisen tai alle teini-ikäisen juttuja. Tällaista myrkkylehtimateriaalia. Myrkkylehtimateriaalia. Mutta mä oon vieläkin sitä mieltä, että myrkkylehti on parasta mökkivessa lukemista ikinä. No niin, mutta nyt päästään taas tähän, että on mad-väkeä ja on myrkkylehtiväkeä. Mä oon mad-väkeä. Mä oon myrkkyväkeä. Mä oon Sierra ja LucasArts. Kyllä, Sierra ja LucasArts. Jos niin kun aihe kiinnostaa, niin tässä me on esitelty tässä aikaisemmissa videoissa ja me näissä höpinöissä, niin monta erittäin hyvää peli on jäänyt välistä. Esimerkiksi Full Throttle, siihen ei kaivattu mitenkään. The Dig. Kaljaa. Yeah. Näihin kaljaa.
The Dig ja siis Leisure Suit Larryn seikkailut, jotka on yllättävän viihdyttäviä edelleen nykypäivänäkin. Sehän siis, on sieroissa mukana palkintosijoilla. Kyllä, kyllä, kyllä. Niin siis ne on hyviä pelejä ollut. Tähän tämmönen pause. Joo, toi leikata vaikka. Ne on oman aikansa tuotteita, mutta no, ne on sellaisia pelejä, mitkä saa meidän rakkauden. Kyllä. Ikuiset ajat. Me, siis, ne on niinku 80-luvun elokuvat. Et niiden näyttäminen omille lapsille niin esimerkiksi vaatii hyvin tarkkaa kuratointia. Kyllä se onnistuu joissain tapauksissa, mutta jos sä vaan heität pyörimään jonkun Saint Elmo's Firein, niin todennäköisesti aika nopeasti kanava vaihtuu kyllä. Joo, mutta sitten taas te ihmiset, ketkä olette tämän ikäisikällä, ei ole lapsia, niin se 80-luvun elokuvat on paras shittiä ikinä, niitä katsotaan vieläkin. Juuri toissa päivänä katsoin pitkästä aikaa The Burbsin, eli Piru naapurissa, se toimii vieläkin ihan kympillä. Ja itsekin kyllä nautin suuresti esimerkiksi Army of Darknessin katselin tuossa joku aika sitten, joka on suorastaan yksi täydellisimpiä. Se on täysin täydellinen kauhukomedia, mutta jos elokuvista on pakko puhua, niin maailman paras elokuvahan tietenkin on Masters of the Universe, Dolph Lundgren. Hiimania vastaan on paha kenenkään nousta. Mutta joka tapauksessa, tässä on nyt käyty läpi parasta asiakanavan Simon kanssa. Seikkailupelit, laitettu ne poikki ja pinoon. Sen kuivan analyysin sijasta nyt on laitettu mielipiteet tiskiin. Ja tällä hetkellä on enää märkäanalyysiä jäljellä. Märkäanalyysiä on enää jäljellä. Todella paljon kiitoksia, kun katselit ja seurasit. Ja ennen kuin lopetat, niin kännän videon muuhun. Ja ellette laita Miikalle sitä ehdotusta sitä pelistä, mitä hän pelaa, mä tulen teidän uniin. Ja vielä pahempaa, että Simo saattaa laittaa mulle se ehdotuksen ja sehän voi olla todella jotain todella rasvasta. Koulu kolmonen esimerkiksi. Mutta joka tapauksessa, niin kiitokset Simo. Kiitos. Näin. Käsi näkyy melkein. Näin se näkyy. No niin. Joo, kiitokset Simolle. Ja heitä kommentti alle, oliko hassua ja hauskaa seurata tätä. Ja muutenkin omat top-listat on tervetulleita. Ja catch you on the flip side, motherfuckers. Moro.